Hyvää lokakuuta! Aurinko paistaa ja sininen taivas, mutta keltaiset puut puuttuvat. Missä on keltaiset puut? Lokakuussa ei löydy keltaisia puita. Ainakaan tuolla yhdellä kerrostalon pihalla oli, missä oli auto silleen vammaisesti siinä edessä ja taustalla kerrostaloon. Se oli ihan hieno puu, mutta niin vammaisessa sijainnissa, että ei sitten kuvata sitä. Kuvataan sitten näitä kuusia. Nyt on hyvää lokakuuta. Näin, sitä kuvataan kuusia. Missä on? Ei ole vielä. Se on liian aikaista. Toipuu tuolla. En mä tiedä mikä sen puun nimi on, mutta se ei ole vielä keltainen. Se on liian ajoissa. Mutta tuolla jossain on semmosia keltaisia, no väärässä paikassa. Tuli semmonen hirveä hinku tehdä keltaisen puun vieressä video. Tää on nyt se perinteinen tallahas se video. Tällaisia ei oo. Tullaan tuolta sivusta tälleen moi. Tää on se perinteinen. Näitä ei olekaan tullut pitkään aikaa. Jalustalla kuvataan huippukamera hyvällä kuvanlaadulla. Kuvanlaatu vaan paskenee, mitä taso vaan laskee. Joo, olipahan, kyllä sai muuten käydä. Varmaan 10 kertaa käynyt kaupassa tässä vähän ajan sisällä, niin kuin muutamassa päivässä. Koko ajan jotain ostettavaa, niin kuin fillarilla repun kanssa pitää kuljettaa tavaraa. Niin kuin esimerkiksi pyykinpesuaine, se on yksi repullinen menee, jos yksi keikka menee jo siinä. Sitten kahvikeiti, siinä meni yksi, eikä edes mahtunut reppuun, piti purkaa se siellä Prisman siinä. Tai se ottaa sieltä laatikosta pois, että se mahtuu reppuun. Niinku ihan älyttömästi saanut mennä edestakas kaupoissa. Mut nyt alkaa olemaan aika hyvin jotenkin. Lekurilla on käyty, nyt saa troppit. Mutta ne ei ole vielä apteekissa, mutta joo. Nyt se ei ole itse asiassa niin paha kuin eilen oli vielä pahempi. Nyt se on vähän helpotti, mutta kai ne lääkkeet on ihan hyvä ottaa. Mä veikkaan, ei se ole, vaikka yhden päivän voi olla parempi, mutta sitten se voi huomioon olla taas pahempi. Joo, no nyt ei löytynyt keltaista, mutta onhan toki ihan hieno. Se hopeakuusi, mut sit tuolta sisäpuolelta se on ihan normaali värinen kuusi. No joo.